tiimi on antanut kaikkensa sen auton rakentamiseen ja sitten se on niinku sun vastuulla sitten näyttää, mihin se auto pystyy siinä kisassa, niin kyllähän se tietysti vähän saattaa hermostuttaa, mutta ei siinä muu auta kuin pitää hermot kylmänä ja luottaa siihen omaan tekemiseen ja siihen faktaan, että tekee parhaansa ja mitä enempää ei voi oikeastaan pyytää. Teho, mitä auto saa tuottaa, on 80 kW. Niin kuin normaalikokoisissa autoissa saattaa olla 80 kW. Ja tämä painaa 200 kiloa. Niin siinä on aika hyvä tehopainosuhde. Suunnitellaan resurssien puitteissa mahdollisimman hyvä ja nopea auto. Ja koitetaan saada mahdollisimman paljon kuljettajalle siihen kierroksia ja kokemusta sen auton kanssa. Ja tehdään niin kuin se, mitä voidaan, että se auto toimii niin kuin se kuski haluaisi ja kuski toimii niin kuin se auto haluaisi. Tosiaan suunnitellaan aika paljon itse, eli kun on tarkoitus tehdä mahdollisimman kevyttä, niin se tarkoittaa myös aika pientä. Eli sitten pakataan hyvin tarkkaan niin kuin tavallaan kaikki osat sinne rungon sisälle. Totta kai hyvät osat parantaa kestävyyttä ja sitä kautta voidaan saada enemmän tehoa myös autosta. Ensimmäinen asia, niin kuin mitä sitä huomaa, on ne sähkömoottori ja edut, että se tehon saanti on, niin kuin, tulee heti, että kun painaa kaasua, niin ei ole mitään viiveitä tai mitään. Yleisesti ajettavuudelta, alustan kannalta, niin se on mukava jäykkä se alusta. Se ei lähde niin kuin heilumaan mutkissa ja siinä tuntee sen pidon, mitä siellä mutkissa on. Kuski on aika tosi tärkeä osa tietysti autoa, että vaikka me tehtäisiin kuinka hyvä auto, jos ei sitä osaa ajaa, niin silloin sitä ei osaa ajaa. Mutta sitten tietysti sen auton kannalta niin meillä on tietty budjetti ja meidän pitää koittaa optimoida se sillä perusteella, että missä me ollaan hyviä ja missä me ei välttämättä olla ihan niin hyviä kuin jotkut muut, niin käyttää ne resurssit oikein niin, että me ei turhaan tuhlata niitä johonkin, mikä ei sitten välttämättä toimi kuitenkaan niin hyvin kuin mitä me voitaisiin saada joku muu osa toimimaan sillä resurssilla. Sponsorit on ollut hyviä ja kaikki sponsorit mitä saadaan, niin on todella iso apu tälle projektille. Schaefflerilta saadaan niinku tietynlaisia osia, mitä vaaditaan, että saadaan laakeria ja saadaan rodendia ja tällaista, että ilman näitä niin auton rakentaminen ei olisi mahdollista. Ja se olisi taas sitten, jos ei olisi sponsoria siihen, niin se olisi se ylimääräinen kulu, mitä pitäisi jostain saada se raha siihen. Heiltä on tullut tosiaan niitä laakereita, mitkä on suhteellisen kriittisiä osia, jotka on myös aika arvokkaita. Ilman tavallaan Schaefflerin tukea, niin ei olisi ollut välttämättä varaa hankkia ihan niin laadukkaita osia kuin mitä nyt on ollut mahdollista saada. Tämä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että miten koulu mahdollistaa niin kuin opiskelijoiden tehdä täysin itsenäinen tiimi. Eli tässä projektissahan ei koulu tai opettajat sano, että miten se auto pitää rakentaa, vaan tiimi tekee sen itse. Se on mun mielestä myös hyvä siihen, että miten tulevaisuudessa työelämä toimii. Ei ole ketään pomoa, joka tulee sanomaan, että näin pitää tehdä, vaan tiimi tekee sen itse, mitä he tarvitsevat.